Ja tänä vuonna meillä on ensimmäisenä siellä odottamassa harmaa haalarinen Manager. Näin, ja superbukset ovat päässeet koskeen. Siellä on skumpat avattu ja niitä suihkutetaan sen ansaitsemalla voimalla. Näin, ja näytetään nyt tää ylöspäin. Ja sitten mennään vielä uudelleen tuonne koskeen. Siellä VT ei anna ollenkaan armoa meidän superbukseille, vaan on aika käydä siellä koskessa kastautumassa. Ollaan molemmat. Ja näin on päät kastettu ja kori lähtee ylöspäin. Kyllä vielä